Hyvät näytet, herrat! Tervetuloa TK7-pariin. Jatketaanpas. Meillä on vielä kolme hahmoa tosiaan. Aloitetaan vaikka tällä Steepillä, jonka vastustajallahan me ollaankin pelattu jo. Steve Fox has had plenty of run ins with the Mishima Zaibatsu, but he never gave up his search for information about his past. Though his mother's identity remained a mystery, one name in particular began to crop up time and again. Nina Williams. Believing she knew something, Steve began investigating her whereabouts until he came up with a promising lead. The information led him to an imposing cathedral, as he considered how best to proceed. A figure appeared from inside, dressed in tattered wedding gown. It was Nina, who seemed to be running away from something. Steve told her to stop, but she ignored him and fled, determined not to let his opportunity escape him. He blocked her path. You will talk to me, even if I have to make you. Round one. Poho minulle, nainen. Mä en ikinä poho minulle, nainen. Ai! Mä väistän aina väärään. Mä ajattelin, että no, väistetään toista tolleen, mutta kun se potkii aina mua jalkoihin, kun mä luulen väistäväni, joten unohdetaan väistö. Hakata se! Mun pitänyt melkein jättää itse asiassa viimeiseksi vastustajaksi, koska kuten mä oon monta kertaa sanonut, niin Nina on se mun pahin vastustaja näissä peleissä aina. Se on mun heikkous. Nina on hullu. Ehkä on hyvä, että mä hoidan sen nyt pois alta! Ei jalka! Moi jalka, mitä kuuluu? Näittekö kuinka lähellä jalka oli minuun? Voitto ei ollut vielä siinä. Ei Nina, ei! Ei saa! Jaha, okei. No niin, joo, riittää, kiitos. No niin, me hävittiin taas pitkästä aikaa sitten. No niin, turpa kiinni. Okei, mä ois pitänyt jättää Nina viimeiseksi, mä en tullut sitä ajatelleeksi. Sehän on ollut oikein loistava sellainen. Viimeinen vastus näistä, koska Nina on hullu! Hullu! Ja toiseksi mä en osaa pelata tällä sakeli. Steveillä yhtään! Kuole, sakeli! No, katsokko, en mä osaa pelata tällä. No niin, nyt loppuu. Ei se kuollut vieläkään. Ei todellakaan. Tuolla me vähän tasoitettiin. Tino on tää pumpaa, yes! Superman punch. Ei. No! Vatsut riippu. Oi, huhu. Oli aika epätoivoinen teko, mutta olipahan teko kuitenkin. Olipa moi. My earliest memory is of a Mishima Zaibatsu laboratory. I don't even know who my parents are. The only one I remember is Dr. Cleaser. She was always nice to me. I infiltrated the Mishima Zaibatsu, and for several years siphoned out intel. Unfortunately, none of it really led anywhere. But your name did come up, time and time again. So tell me, what's your connection to the lab? To me? I am your father. Those labs were used by the Mishima Zaibatsu to create super soldiers. Their goal was to physically and genetically engineer the ultimate soldier. Of course, it all ended in failure. Kuinkas muutenkaan? But judging by your left arm, you must be one of the survivors. At the time, the Mishima Zaibatsu had captured me and forced me into cryosleep.
It's only recently that I discovered my genes were used in their experiments. Wait. So does that mean you are my mother? Don't get the wrong idea. You'll never be my son. I couldn't care less about you. If anything, you're a thorn in my side. Mother! Get out of here. I'll take care of this. Kuinkahan vanha Ninakin oikeesti on, kun sekin ollut tässä sarjassa tosi pitkään ja... se on kyllä aika vanha. Ei näytä siltä, mutta se on jo aika vanha. Okei, sitten on vielä Kuma ja Miguel. Pelin miehekkäimmät miehet. The Mishima Zaibatsu dispatched Kuma along with the Tekken Force to the Philippines on the pretext of helping out the out with relief efforts after a monstrous typhoon. With the Zaibatsu financial clout behind them, Kuma and the soldiers visited the stricken areas, gaining the trust of the locals. Before long, local jobless after the disaster came forward asking to join the Tekken Force. The requirement test was quickly established and many young hopefuls went to the test location deep in the jungle. Unbeknownst to them, the final test was a fight against none other than Kuma himself. Some buckled under the pressure and quit, others were eliminated, but in the end one candidate remained, an athletic young woman. However, the girl took one look at Kuma and burst into tears. Kuma felt bad but attacked anyway in order to complete his assignment. Niin tämä oli tuota tyttöä vastaan. Round one. Joo. Mitä vastaan Miguel sit oli? No, katsotaas kohta. Mä en enää yhtään muista. Yes, näissä käpälissä on voimaa. Hyvä mun pyllyä. Mä enää muista, miten tällä tehdään kuperkeikkaa. Mulla ei ollut näköjään lihasmuistissa. Mä osasin joskus vetää tällä kuperkeikkaa koko ajan, mutta nyt muistain. Onko toi mukaan pelottava? Se kuoli siihen paikkaan. Se ei pääse tiimi Kumaan. Sori, et pääse. Sillä lailla. Sitten Miguel. Miguel. Let's do this. Eikö tuolla... Eiköhän ei mitään. Tää on mun mielestä viimeinen sivuhahmo, jolla me ei olla vielä menty. Katsotaan, pitää vielä tarkistaa. After losing his sister in an airstrike ordered by the Mishima Zaibatsu under the direction of Jinkasama, Miguel Caballero Rojo devoted his life to seeking revenge. However, when Jin suddenly vanished without a trace, Miguel's life purpose disappears along with him. From that point forward, Miguel began to wander like a specter from battle-torn town to battle-torn town. One day, as he ambled through rows of dilapidated buildings, he stumbled across a strangely familiar hooded man. There in front of him was none other than his sworn enemy, Jin!
Consumed by both euphoria and rage, Miguel becomes frenzied and goes in for the kill. I'm going in for the kill. Round 1. Fight. Eikö kelpaa? Oho! Naudetaan vähän päin näkyä. Fight. Okei. Okay. Nyt saa leikki riittää! Tapellaanko? Yössä! Terveydeksi! Terveydeksi! Älä yritäkö! Väkivaltaa. Niin saakeli. Tämä on näitä harvoja hahmoja, joilla on vielä tämmönen dramaattinen tarina menossa, kun monesta on tullut pelkkä läppähahmo. Miguelilla sen tää on vielä dramaattinen tarina. Tällä hetkellä. Toistaiseksi. Vieni. Pero no ahora. Aún no ha sufrido lo suficiente como para merecer la muerte. Oi, anteeksi. No, todavía no. No hasta que estés lleno de esperanza. Entonces te mataré como si no fueras nada. No te atrevas a morir hasta que llegue ese. Tai ehkä sinusta, Miguel, ei vain ole tappamaan. Ehkä asia on näin. Katsotaanpas, onko kaikki klearattu? Kyllä, nyt on kaikilla sivuhahmoilla, joilla voi mennä tarinan, niin on menty. Sittenpä, sitten meillä olisi vielä tämä. Voi saakeli! Mehän voitais laittaa vaikeusasetta helpommalle, mutta en mä kyllä sitä vielä ajatellut tehdä. Mm-hmm. Joo. No, kokeillaan sitä taas välissä. Ei sitä varmaan mitään tule, mutta kokeillaan vielä. Ja sitten tuota noin. Katsotaan sitten, mitä me sitten tehdään. Mm. Arkadiakin mä tosiaan oon kokeillut, niin. Taisin sanoa, ehkä viime jaksossa sanoinko, en tiedä, mutta kuitenkin niin siinäkin on silleen, että sinä vaihtelet, että välillä sinä on tää possena, sit välillä sinä on se katsumi possena, mutta tää ei todellakaan näin vaikee siinä. Tää on niinku oikeesti haastava. Oikeasti haastava tämä. Ihan vaan tiedoksi. Jos sä sanot, että joo, sä oot ihan paska pelaa, niin kokeile ite ensi! No, meni on vaikeusasteella. Sano sitten. Ai sä oot silti osaat. Ai sä silti osaat. Ai, no mä en oo sinä. Anteeksi, mä pelaan muitakin pelejä kuin Tekkeni. Niin, mä pelaan muutakin kuin Tekkeni. Ai sekin pelaa muuta. No, silti. Mähän voisin valmistautua tähän taisteluun sille, että mä pelaisin Jinillä tai Devil Jinillä. Hetkinen, saako tässä se Devil Jini? Ei Jini, kun Devil Kasuja. Kasujahan tämä on. Niin. Mähän voisin ensin pelata Kasujalla. Lala. No. Fight. Ops, anteeksi jo. Mm.
Ai! Aha. Aha, aha. Tässä on tosiaan haastavaa se, että tässä ei meillä ei ole ollenkaan tota lopetusliikettä tässä käytettävä. Sitä ei mene ollenkaan rakemoodiin tämä kasuja. Tää ei mene rakemoodiin. Se on vähän vaikeeta tässä. Eikä sekään kyllä yksinään riittäisi mihinkään. Kyllä mun pitää jotenkin tää taktikoida paremmin, mutta... Joo. No niin! Okei, mä luovutan, koska mä en oikeastaan... Se ongelma on varmaan kyllä se, että mä en osais pelata tän. Joo, hieno juttu. Okei, mä en osaa pelata tällä. Mä en tiedä tän liikkeitä, mä en tiedä yhtään mitä. Okei, yritetään sitä vielä easillä. Joo, näin me tehdään. Yritetään easillä. Mehän ollaan... Tässä taas vielä tämmönenkin olemassa. Me pelataan level 3:lla. Laitetaan level 1. No niin, kokeillaan. Jos mä en edes tässä pärjää sille, niin sitten kyllä on jotain tosi pahasti vielä. Ja mä veikkaan, että mä en pärjää sille, mutta kyllä mä paremmin pärjää. Luulis tää olevan edes puolet helpompi mitä äsken. Toivotan näin. No niin, katsotaan se. Katsotaan miten vaikea tää nyt on. Tää on vieläkin aika haastava, mutta äskehän mä... Nyt sitä saa jopa kiinnikkiä näin. Joo. Kyllä tää on ehdottomasti paljon helpompi näin. Tai totta kai se on helpompi, mutta niinku... Tossa on aika... No niin joo, hieno juttu. On loistavaa. Eikö se kuollu vieläkään? Haa! Okei. Me ei saada olla vähillä enkoilla tässä lopussa tai me kuollu. Selvä! Me hävittiin silti, mutta yritetään uudestaan. Kyllä tässä nyt on sentään mahiksia meillä. No niin, okei. Täytyy vaan... No okei, jos meillä on lopussa enkat vähissä, niin me ilmeisesti kuolla. Tai sit mä ehkä mä pitänyt painaa jotain tossa, en mä tiedä. Okei, nytkö sä niinku... Hei, lopeta! Väistele mua! Takas tänne siihen. Baa! Ota kiinni siitä, äläkä hakkaa sitä. Mä painoin...
Nyt meillä on taas enkat vähissä. Miten tää nyt on näin vaikeeta taas vaihteeksi? Ärsyttävä sukin paska. Mikä helvetti siinä nyt on? Anteeksi, että minä on vähän kiukkusella turva, mutta nyt mulla menee niinku hermo. Mä vihaan tota Akumaa! No haista nyt oikeesti! Persikka! Ha! Hengitetään syvään ja ollaan ihan eisisti! Ha! Mitä mun pitää tehdä? I'm holding all cards now. Kato nyt! En mä voi tehdä mitään! En mä voi tehdä mitään! Ei tossa voi tehdä mitään! Ei jumalauta! Taas mä pääsin niin pitkälle, mutta silti se ei voi riittää. Niin. Haija! Haijajajajaja! Ai miehän saa turpaa! Ja tuota ei voinut torjua! Ja nyt mä kuolen jostain hämärästä syystä. Esimerkiksi siitä, että enkä lähteä vaikka torjuisi. Hieno homma! Eiköhän tämä ollut tässä. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa, jossa me emme ole tätä vastaavaa, mä keksin jotain muuta. Jotain vähän lepposampaa. Jotain arcadea tai jotain Treasure Hunteria, mitä lie, mutta en ikinä tätä! Paska, haista paskas! Returto main menu, kiitos ja hyvästi, moi moi! Ja anteeksi hirvittävän sovelias ja sivistynyt kielen käyttöni, niin joskus minä vaan olen tavanomaista sosiaalisempi ja sivistyneempi. Joo, moro.